Hei, olen Pinja, Suomen UI Womenista. UI Womenilla on yksinkertainen tavoite tehdä maailmasta tasa-arvoinen vuoteen 2030 mennessä. Tavoitteenamme on maailma, jossa miehillä ja naisilla on yhtäläiset oikeudet ja mahdollisuudet, johon syntyminen on yhtä arvokasta, olit niin tyttö kuin tai poika. Tämä maailma olisi myös vauraampi, rauhallisempi ja paremmin voiva. Toimimme yli 90 maassa ja tuemme naisia kriiseissä, konflikteissa ja rauhanrakentamisessa. Tuemme demokratiaa ja ihmisoikeuksia sekä naisten osallistumista päätöksentekoon. Autamme naisia hankkimaan ammatin sekä oman elantonsa. Rakennamme maailmaa, jossa kenenkään ei tarvitse kohdata häirintää ja väkivaltaa. Olemme nuori järjestö ja siksi resurssimme on vielä hyvin pienet. Ja jotta viestimme tavoittaisi suomalaiset, tarvitsemme hyvän markkinointitoimiston apua. Jos on olemassa jotain sellaista kuin oikea aika tehdä tasa-arvosta totta, niin nyt on se aika. Auttakaa meitä tekemään tasa-arvosta totta.